Onko siellä mitään herkkua? Onko... Sinistä on jonkun verran. Siellä on muuten X2 Bronze. Minnekin sinä pompit? Vieläkin jää. Voi perhonenne. Kattokaa, siellä oli X2. Miksi et lauo oikeaan kohtaan? Joo. Tässä perjantain pelit meneillään, kuulkaapas. Perjantain pökäle pelit. Laitetaanhan siitä kierroksia koneeseen. Karkantuu niin. Noni. Ja luharia tarjoilee. Ole hyvä. Ole hyvä. Et ole hyvä. Et ole kyllä hyvä. No siihen tulee vielä... Hyvä. Juu, oi. Onko karka viikonloppu fiilingeissä? Oi, sieltä on luhari tulossa. Nyt vain Livilto. Come on. Iisuu. Viiden jakso. Pikkukeltaista jotakin. Hyvä. Voi harmi. Sieltä olisi luhari tulossa. Anna tänne pikkukeltaista. Hyvä. Oi. Älä käyhdy siihen nyt. Mistä minä arvasin? Juu, todellakin erittäin mukavaa perjantai-iltaa kaikille. Ja. Näin ikkäästi, jospa se olisi todellakin tämäkin pönttö täällä nyt vähän viikonloppu tunnelmissa. Mutta tehdäänpä kuulkaa sille, että mä pistän pikaspinnit päälle. Nimittäin en ihan mahdottoman pitkään tässä jouda olemaan. Tehdään näin. Ja sitten Gargantuutsinkin puuta. Sieltä nimittäin himottaisi saada se 7000X todellakin. Noni. Joo, todellakin. Kin. Näiden spinnien jälkeen sitten Gargantuutsin kimppuun. Sielläpä hehkuu keltaista, mutta ei minnekään. Väärässä järjestyksessä eka pitäisi toi viilto ja sen jälkeen tuhoaminen. Ei minnekään. Ei ole tulossa yhtään voittoa. Ei kun oranssit tulee kerran. Olin väärässä, anteeksi. Wild Wild. Ty! Oho! Ja luhaari! Onko karka kuulkaa pas viikon lopputunnelmissa? Ole hyvä! On tää karka. Ei... On. Eikä oo. On. Vihreitä on muuten. On se karka. Toivottavasti eikä oo. Onpa. Jääks sinne mitään pikaspinnit pois äkkiä? Noin. Ei. No ei siellä aina. Ei siellä ainakaan. Mutta hyvä, että karkoja tulee. Mä veikkaan, että 60. 100x. No ei ihan. Ei ihan, mutta ei kaukanakaan. Puolella heitti vaan. Täällä ollaan viikonlopun viili. Sen takia se heittelee. Ei todella. Asioille, mutta 50 oli startti, niin nyt se on jo tuplattu. Näin ne hommat männöö. Hyvä. Mutta todellakin mun täytyy kyllä lähteä tuossa kohta puoliin. Ei nyt ihan vielä, mutta... Pelataan tässä nyt pikkuna hetki kuitenkin. Kumminkin. Sovitaan sille, että
nämä kiekat tähän näin. Sitten Gargantuutsiin. Kokeillaan 70 sentillä 20 spinniä ja 50 sentillä 50 spinniä ja sitten pistetään napskukkuja kiinni. Niin, näin ikkästi. Hetkinen. Olisiko näistä vihreitä? Ei. Näistä vihreitä. Olisiko siinä ollut mitään järkeä? Vai katoanko minä jo ihan haraa kiri-kiri-hari meiningeille? Tämä ei riitä minnekään. Nope. Kyllä siinä vähän semmoista havaittavissa ehkä on Gargassa nyt, että... Perjantai. Viikonloppua puskee täälläkin pöntössä. Tämmöistä meininkiä. Kaksi karkkaa aika lyhyelle aikaa jo puskenut. Rykässyt. Toivottavasti yksi kakkosen. Noin. Noin. Ja sitten Gargantuuts. Näin. Noin. Pitäisikö katsoa kerrankin tää kokonaan tää intro tai mikä tämä nyt on? Ui! Olipas se. Aikamoinen. 20. Antaa olla pikaspinnien päällä. 20. Noin. Ja sen jälkeen 50 kiekkaa 50 sentillä. Ja sitten pistetään pillit pussiin. Minä lähden asioille. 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 Tää oli surkee. Ei minnekään. Ei kerrota kaikkia minnekään. Aika luivakkaasti menee nää kiekat. Noin. 50, 50 ja näin. Ja noin. Ja sieltä nyt sitten 7000 kertaa 50 senttiä. Onpa mukavampi lähteä tuonne asioille. Jääks ne lukkoon tuolla, kattokaa. Minä jo mietin, että mitenkä ne nyt tuolla. Sieltähän ei tärjätä minuun. Ei. Lokit siinä jäivät. Almost. Sinnepä jääkin vielä, jos nämä nyt niin sanotusti sukkana menee nämä kiekat loput. Jäähän sinne vielä illaksi sitten pyöriteltä karkkien kerää. Näin on näkyttimet. Näin se on. Mut mieluummin minä lähtisin muutaman kilosen kerran liikennöimään. Mutta jos nyt ei satu tulemaan, niin en menetä yöllä. Aika aheta. Mutta ainahan se parempi olisi. Tottahan toki. Tämä onkin tämmönen pikapätkä. Paljonkohan tossa mennyt? 10 minuuttia ehkä. Tai semmoista. Pikaspinneillä pikapätkä. Joo. Mutta. T
tehdäänpä kulkaas niin, että... Miettimättä. No, voi ehkä olla, että jotakin laavan taena. Täytyy nyt katsoa, tai sitten joskus ensi viikolla. Niin, seuraavalta... Bifeo tykkää. Kaikille mukavaa viikonloppua, perjantai-iltaa, suuria voittoja, megalomaanisia kotiutuksia, upeita bonareita, syökää ja nukkukaa, juokaa vettä myöskin ja näin kästi. Niin. Tällä erää päätämme tämän videon näiden kahden spinneroisen. Otetaanko Crazy Time? Eikä oteta. Oteta. Tehdäänpäs kuulkaas niin, että pistetäänkin muutama iloinen pyöräytys menemään XXXtreme Lightning Rouletessa. Aina 11. Se on ihan vakionumero. Sieltä nolla taisi äsken luikahtaakin, mutta tupla nollat on tullut myöskin monesti. Tämä on semmoinen maaginen rykelmä, jolla rytisee. Kattokaa nyt heti. No niin, siellä on kahdessa kohtaa 100x. Sinnekö luikahtaa? No. Hyi! 1000x! Mikä numero se on? 12, come on! 12! Ei vittu! Sillä oli 1000x! Hyi! Oispa maistunut. No niin, tasan 50. Siihen millä lähettiinkin. Tai minä vähän ennakkootin ja teidät olisitte vähän myöhässä mukaan, mutta kuitenkin. XXXtreme Lightning Roulette. No sinne nyt. Yksitoista siellä. Ja tipaha. Ottako? Kasi. 54. No moi. Eikö niin, mulla oli se... Joo. Ihan sekaisin mä itekin. Nyt tehdään näin ja... Satana jää. Kyllä. Ai että. Niin täällä on 5000 €. Hyi saakeli. Siis 5 000 kun pystyy tämän löytämään. Sitten 1000x sieltä. Niin, joo. Kyllä. Hyi saakeli, 5 000 niin kuin. Joo. Ja 10. Tuliko taas? Kyllä. Mut hei, mun täytyy lähteä, valitettavasti. Yksi tämmönen mega homma. Tuplataan, noin. 1 20 ja nyt. Nyt tiedättekö mikä tulee? 11 ja 1000x. Se on varma. 2000 €. Ei kun luikahtaa vaan. Kattokaa. No ei tää nyt ihan. Ykkösessä 500x. Ja nyt se ykkönen tulee sieltä ja... Ei, 600. Nyt jos annat ykkösen, niin... Voi... Et! 28. No niin, jees, mutta nyt jännittää jo liikaa. Erittäin mukavaa perjantaille jatkoa kaikille ja me näemme ehkäpä huomenna tai sitten joskus ensi viikolla. Suuria voittoja, mahtavia kotiutuksia, megalomaanisia bonareita ja ottakaa pätäkkää illoa lyömäkästä
Burr!